Valmiina. Valmiina. Fire! Äkkiä tähti. Herra vaan, herra vaan. Just. Hyvä ja kierrä kierrä liike koko ajan. Liike liike. Ja blitzi. Hyvä rauko. Herra vaan. Mutta liike. Kädet ylhäällä. Kuulitko, että on mennyt? Hyvä! Kädet ylhäällä vaan! Älä kuhaa pohti, liiku sinne sivuun. Toiseen suuntaan. Hyvä vaan. Hyvä liikettä. Mennään vaikka yhä kuvaa. Lyötään, lyötään. Kunnon potkaset. Ja liiku meille potkaset kanssa. Nutsi! Liiku vaan! Niin, jatko! Jäi pyhää! Leuta piilottia! Jäi pyhästä liian! Joo! Okei, potkaset on väliin. Lyön käy perään sinne siis. Puolitoista! Töitä, töitä! Sinun ei kuu! Kädet ylös! Kunnon potkut nyt! Lyöntäjä potkuja! Perä, hyvä, noin! Kaksi! Heti valmiina! Ei mitään! Leuka on laava! Ehkä Teemu valmiin. Fight! Äkki! Ah!
Katsotaan nyt. Gracias.